Ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Pelaillaan Klöllökraftia tänään omalla ihan omalla seivillä ja mennään maailmaan pelaamaan ja toivottavasti tuosta tulee kiva video. Mä en nyt parin päivän tätä pelannut muistaakseni ja joo, mä kelasin, että voitais tänään käydä siellä luolassa seikkailemassa niinku mun viime jaksossa lupasin, että tehdään. Venäläinen hetki, että lahtautuu. Antaa sille pieni hetki latautua. Oh my god, täällä alkaa ihan pirusti. No eiköhän tää ihan kohta tästä. 10 FPS. Jaa, terve! Okei, nyt nousee vähän. Tuotetaan seinä ihan pari sekuntia. Katsotaan, että mulla ei mitään resurssipäkkiä päällä. Okei, joo. Render distance 4:lle. No niin, nyt on FPS normaali. Okei, eli tervetuloa tänne Löllökraftin pariin. Meidän ensimmäisenä suunnitelmana olisi tässä jaksossa mennä seikkaille tonne luolaan. Voisin tähän lisää näitä soihtuja, mut en voikaan. Okei, eli tarinan opetus on, että älkää menkö luoliin seikkailemaan. Tää muuten niin, että käydään äkkiä tekemään täältä semmonen Dynamic Lights Fast. Saadaan vähän parempi valaistus. Noni, nyt se toimii. Se tuli tälleen pätkittäisenä. Tuolla on vitsi. Tuolla ei mitään. Mitä saada jotenkin fiksu porrastelu tähän? En päästään poiskin täältä joskus. Mä en tiedä, räjähtääks nää creeperit täältä täsyydeltä. Ai! Pevkele. Sehän pamahti. Ole hyvä ja painu vittuun siitä, koska minä koitan rakentaa. Otat vähän hittiä kuule. Herra zumbi herra. On tää helppoa tää. Noin. Okei, nyt meillä on selvä reitti mistä tultiin. Ei ole kovin vaikea mennä takaisin. Okei. Okay. Oh, fuck. Okei. Okay. Jos me saadaan rautaa tältä, niin me tehdään kilpi vaikka heti ekana. Voitais tehdä niin, että me käydään heittämään nämä raudat sulamaan ja tehdään mahdollisimman nopeasti kilpi. Mutta otetaan tässä nyt tosi paljon tätä koalia, koska meillä on vähän puutetta koalista. Ollut tässä vähän aikaa. Mut hei, luolaseikkailu. Alkakoon. Jei. Katsotaan kuinka iso luola meillä on tässä edessä. Näköjään semi-iso, koska tää menee aika moneen eri suuntaan tästä. Mut mennään yksi reitti kerrallaan ja tää vaikka jokaiset oma video, en mä tiedä. Ja seuraavassa jaksossa voitais vaikka mennä meriseikkailulle. Jonnekin. Ja otetaan tästä muutama koali. Mä en tiedä, miksi mä laitoin niitä kiviä lisää sulamaan. Mä en oikeesti tiedä. Hei, rikotaan toi tosta ja... Näin. Oota, tässä vai tässä on vähemmän? Tässä on vähemmän. Okei, okay, noin. Ja tän... Tänne nää loput kivet. Ehkä meillä ei heitä sinne noin paljon, me tarvitaan ehkä vähän heitäkin. Otetaan näin. Nyt on. Jako perfect. Tuskin kukaan jompi tonne ylös tulee tuolta. Me voitais lähteä ensimmäisenä vaikka tänne suuntaan. Katsotaan, että mitä täällä on. Okei, tää on oikeasti iso luola. Mä en tiedä kuinka pitkälle toi tosta jatku, mutta... Onkohan nää tortsit liian lähekkä? Ei. Hakataan nää... Pirun. Mitä nää koalit tästä ja sitten hakataan nuo raudat ihan kohta tosta. Koska me tarvitaan hiiltä paljon. Me ollaan tosi hiilipuut tässä. Mutta ei ole kyllä kauan meillä kohta stäkki hiiltä tyyli. Et ei kai sen puolella. Mua vähän ärsyttää toi mobi tuolla, niin... Kelle sen voisin käydä... Okei, onneksi mä en sanonut tota edes kokonaan. Mä piippaan toi kokonaan. Voitais käydä tappaa toi tuolta.
Joo. Tosi vanha salamallinta. Nyt etsi ryhdistäydy. Okei, mutta voitais käydä itseasiassa tekee kyllä ensin uusi pikakse. Koska tää ei kestä. Täällä on ihan liikaa koalia oikeesti. Mut ainakin saada leveliä. Toivottavasti me ei kuole nyt sille. Jos se nyt hyppää tähän samaan reikään meidän kanssa, niin me vaan kyllä tehdään niin, että me pompi tai crit hitataan se ihan kuoliaks. Okei, me jostain kyllä pois hetkeksi. Käydään tekee uusi pikakse meille. Koska meillä ei sit semmoista ole. Miksi mä en tehnyt tähän mitään? Muita. Okei. Okay. Tää nyt se uusi pikakse. Me ei kyllä tarvita näitä rautoja mukaan. Meillä on ehkä vähän kaikkea turhaa mukaan. Me piti tehdä se kilpi. Mä en oo ihan varma miten se tehtiin, mut jotenkin se tehtiin. Otetaan kilpi tää, tai kilpeen tästä. Tarvikkeet ja... Olisiko ollut näin? Tai näin. Tai näin. Tai näin. Mä en muista mitä kilven resepti meni. Jatketaanko näin? Ei. Onkohan sitä muutettu? Koska 1.12 se oli jotenkin tollain. Pystyykö sieltä etsiä? Shield. Ai se menee noin. Jaa. Oli toi lähellä. Toi meidänkin heitti tosta. Mä oon piilonta. Hyvä häiritse. Mut vaihdetaan shieldi. Ja heitetään tää vaikka tohon. Nyt on hyvä. Okei, mua häiritsee, koska mun pää osutaan. Mikä toi ääni on? Tähän voisi pavnata muuten mobi. Tää on iso luola. Me lähdetään tonne päin seuraavaksi. Mut nyt me otetaan tästä meidän ironit. Ja muuten heitetään noi. Tohon noin. Okei, sitten ei tule enää ironi. Kotkulokloks. 321. Mitä? On se vielä yksi durability, eli saan kaksi ironia, eli ketä? Yksi ja kaksi. Ai, siellä on lisää. Nice. Ja älkä huoli, kun mulla ei mitään mainausreachia tai mitään mun render... Ei, kun toi Fovio on vaan 90. Tää näyttää tosi pitkälle etäisyydelle, meinaa mullekin, mitä mä pystyn mainata tässä, niin... Siksi vaan sanon. Tehdään Iron Fullit heti, kun meillä on mahdollisuus semmoseen. 24 me tarvitaan. Sit on. Mut ensin me kyllä tehdään... No joo, ehkä me tehdään Iron Armorit eka ja sit me tehdään vasta pikaksi. Hohoja. Tästä voisi olla seuraava tässä. Joo, ei toi liian heikko valaistus. Oh my freaking god. Jatkuuks tää tännekin? Tavallaan toivotaan kaikki yhdistetty toisiinsa, että ei oikeasti näin iso luola. Se fiilis, kun sun oma Minecraft-servu lagaa. Tai jos servu. Mitä? Siis tää ei ole servu. Mä pelaan saveä. Ja tää lagaa näin paljon. Mikä on logiikka tämä? En tiedä. Mut jo tuskin mobit tulee tänne. Mä vähän epäilen. Eiks tässä oo 100% suojaus tässä shieldissä? Mun mielestä se meni jotenkin silleen, että nykyään se on 100%. Mä en tarttis näitä koaleita, miksi mä kerään näitä kaikkia? Nyt on ihan pirusti. Heittää tänne muuten tuota torchi, niin... Ei vähän tapahdu silleen, että tänne spawnaa mobia. Tänne meidän kauniseen kuoppaan. Ja tää on aika hyvin valotettu. Täällä tulee snappia. Mä en muista milloin mä aloitin kuvaamisen, joten... RIP. Mut joo.
Täällä ei näy mitään. Ees mobeja. Me tarvitaan lisää noita. Tortseja. Tuo oli pelottava, koska mä rikoin mun sienen. Mun sienen, kun mä rikoin sienen siis. Check new recepties. Tai recipes. Mut niinku, mä sanon recepties, koska jolla. Mut siis me ollaan aika lähellä maanpintaa nyt. Ja mikä toi oli? Mä en tiedä. Mä kuulin jonkun tosi outo ääni. Katsotaan nyt. Pidetään tätä tässä, niin me nähdään, että onko tää luola huonosti valotettu. Tuosta kohtaa se oli vähän turha huono. Okei. Tää on se joku juttu, missä me haettiin koalia. Seuraava suunta. Se voisi olla tonne ylös. Täällä on laavaa jossain. Pääseekö täällä tulos? Täältä taitaa kuulla päästä ulos. Täältä pääsee takas sisäänkin. Jaa. Että semmoista. Mikä toi oli? Mä en tiedä. Mä näin jotain outoa. Okei, no niin, sit Ironis mukaan. Tutkitaan luolaa mahdollisimman paljon tässä. Tän jakson aikana. Mut mua häiritsee nyt, koska mä kuulin laavaa tuolta. Käydään kohta kattoo se. Ah, mä heitin Ironin päälle. Torchin. Laitas takas siihen. Jatketaanko tänne suuntaan vaikka? Tää voisi olla hyvä paikka, minne jatkaa. Jaa. Täällä on taas laavaa ääniä. Jatkaisko ylös vai alas? Missä kerroksessa me ollaan? Me ollaan... Mä en osaa katsoa koordinaatteja. 5-2. Miks täällä on laavaa? Blokataas toi vesi. Siellä on vähän turha paljon mobeja mun makuun. Mitä miks tuolla on squidi? Miten se elää? Ah, ei kun niin, totta, tossa oli... Wow. Täällä on spawneri, pakko olla jossain. Pystyykö sen lyödä, jos mä menen tähän? Ne ei kai pysty lyödä. Wow, mä pystyn lyödä montaa samaan aikaan. Tulkaa kaikki vaan. Kaikki vaan. Mä sit tiedän, että mä pystyn lyödä montaa samaan aikaan. Kaikki kolme. Tulkaa, tulkaa. Kolmas vaan. Seuraavasti ne ottaa varmaan tarpeeksi paljon fuoltomakeekin, niin... Okei, toi yks ei nyt oikein oo sitä mieltä, että haluu kuolla. Okei, no niin sit torchi alas. Me lähdetään tänne suuntaan, koska täältä tuli ihan pirusti chompeja. Jostain on niitten pakko tullakin. Jätetään tännekin torchi ihan vaan varmuuden vuoksi. Mä otetaan itse asiassa tää gunpowderin mukaan. Miksi mä heitän tän pois? Me tarvitaan kaikkea. Kaikkea mahdollista ja me otetaan mukaan. Tää on tosi pitkä luolareissu. Mut me käydään täällä, koska... Tää voi olla vörtti. Siellä on... Village! Tää tarkoittaa, että meillä on village täällä lähellä. Me ollaan hyvässä paikassa. Enkä mä otetaan tästäkkiä. Voisin trapata ton villagerin. Et se muuttuu sit niinku... Voidaan muuttaa se normaaliksi sitten. En tiiä. Mä en ois varmaan pystyks niin tehdä, mut... Mä vaan heittelytän. Vitsi, tää on syvä tää paikka. Villageri. Porkkana. Ihme villageri. Pudottelee minulle porkkanoita. Vihjaileeksi jotain? Meidän pitäis lähteä varmaan kohta pois täältä luolasta, koska tää on vähän turhan pelottavaa meille. Täällä on skeletoneja. Neuvokaa mulle, jos te tiedätte tästä survista jotain. Enää mä en oikeesti tiedä. Tarkoittaako se, että jos täällä on kukkia tai jotain, niin village on läheltä jotain? Mä en tiedä oikeesti.
Mä oon tosi huono tässä. Mua pelottaa toi skeletoni, kun se ääni kuuluu. Koko ajan. No, mennään pieksessä kohta. Koittaa saada siltä bovi. Noni, sit mennään. Tässä on. Au. Au. Hän ne tappelee kohta toisiaan vasta. Mä haluaisin tappaa tää. Oh my god. Oh my god, mä sain bovin. Miten voidaan heittää pois? Raaka kana ja noin. En mä tarvi tätä raakaa kanaa. Eikö tätä mushroomia. Okei. Okay. Me lähdetään ihan just pois, mutta mä haluan tutkia ihan vielä vähän. Mielenkiintoinen tutkimusreissu meillä. Toivottavasti te olette tykännyt tähän mennessä tästä videosta. Joka loppuu kyllä ihan kohta, mutta... Mutta... Me lähdetään pois täältä kyllä nyt. Merkitään paikka, mihin mennään seuraavaksi jatkamaan mainausta. Miten merkitään tämä, mistä mepä tullaan edes ylös. Tästä mennään ylös, niin merkitään se vaikka näin monella soihdulla. Noin. Ja me mennään nyt. Musta tuntuu, että meillä on yö täällä. Mut me ei nukuta. Joten... Miksi meillä ei ovia? Miksi meillä on mitään oviaukkoa tässä? Tää on meillä aukko, mutta ei ovea. Onneksi ei pysty lyödä. Se olisi vähän ärsyttävää. Mut joo. Kiitti kun ootte kattonut. Toivottavasti ootte tykännyt. Jos ootte, niin heittäkää tykkäys. Vaadetaan snäkkiä pois tästä. Kehitellään tähän joku ovimenetelmä. Sitten tohon vaan keskelle joku ovi. Ei tosta kyllä tullut tarpeeksi montaa puuta. Tähän joku erikoinen. Onks meillä mitään erikoista puuta? Tossa. Tosta. Noin. Mä tykkään tästä ovesta. Birch door. Ja tänne kanssa sama voitas. Ettei nyt ihan heti tuu tänne sisään kummiskaan. Joo. No, tässä on meidän survivimaailma. Jos tykkäsitte tämän päivän videosta, jättäkää tosiaan tykkäys, tilatkaa kanava, jos et ole sitä vielä tehnyt. Ja me laitetaan Iron nyt sulamaan. Nähdään seuraavassa videossa. Se olisi siihen asti kumminkin. Ciao!